Hei vaan hei ja tervetuloa uudelle YouTube-videolle. Tällä videollahan me tehdään Mercedeksen moottoriremonttia ja selvitetään, että miksi se hajosi. Tai no sehän selvisi aika nopeaa, mutta ja sitten käydään kokeilemaan lapuilla, että kestäisikö se ensimmäiset uudet renkaat ajaa tuo auto meidän käsittelyssä. Mennään videon pariin. Otetaan puhtaalta pöydältä. No, renkiä. Paljonko sitä tarvitsee niinku nostaa? On sitä ainakin vielä varaa. Mä tavallaan kun se rupeaa tuossa vaihella, kun kytkiäksi, niin rupeaa kanittaa levyitä, että se ei tuu pois sieltä, jos sitä oikein paljon nostaa. Joo. Se pääsee joskus jää. Mä ei vitti hirveästi tuota pänningelle komppaan, niin on lasi. Pitää käydä sen lasi eteen jotakin. Päällä. Taas on päällä. Kuu hampaa. Pitääkö laskia vai onko se a? Ei tule. Lirraa tai vettä. Eli siellä on muuten se... Niin jää, kytki on jäänyt nesteellä niin. Tästä pitäisi saada ehkä pikkusen keulaa ylöspäin. Mä luulen, että se olisi vähän... Ei varmaan kuitenkaan kovinkaan paljon. No vähän. Nyt voidaan varmaan niinku pitää on. Joo, pitää nyt pitää jo nostaa. Kohta jo tulla. Nyt se pitäisi tulla jo. Se saa joku lankku tuohon damperiin. Tää ympäri kuitenkin. Kato tuota öljypalaa. Pitää ottaa tuolta nuo öljyt pois. Ja tääpä siihen hollille vielä sitten se tippuu. Joo. Kuinka paljon mä löysin? Anna siinä nyt aloittaa. Laittaa väliin. Voitte laittaa tommoselle kyselijöille mun puolelle. No kyllä sillä vähän on tota... On se maalattu metallihohtoväriä. No on siellä aika paljonkin. On täällä jonkun verran. Siellä on ihan punametallit tullut. Tää ei oo sinisenä yksikään kielto. On täällä kato Vai onko? ykkönen on Niin onko. Mä kuulin alakutti niin, että kyllä se täytyy olla joku sinisenä. Että se kyllä olla siihen malliin. Täällä olisi nyt moottori purettu aikalikin, ei ihan täysin kokonaan, mutta kampiakseli on entinen. Ykkösen ja nelosen kiertokangelaakeri oli leikannut kiinni. Täällä on ykkönen on tuossa ja nelonen tossa. Tuolla on ylähellä asetaan hämminkin. Liikkuu huonosti. Semmoista tältä erää. Täällähän on onneksi kampura tuossa ja veivejä tuolla ja no laakereita ei oo. Ja joo. Tää vaan sitten hommata. Niin on uusi öljypumppukin tuohon paskana tietenkin tuo. Tuolla on semmonenkin toinen. Tää vaan sitten varamoottoriin hommata uusia osia. Sitten nyt samalla saa tehdä tänne kovat nostajat. Tarvitse kuunnella sitä naputusta. Elikkä täällä oli tuo yksi ylähellä oli kans hirttänyt kiinni tuolta joo. Mutta mikä siihen Metsäla Erkin kaivuriin sitten oikein tuli. Pohjustetaan vähän tätä asiaa. Tuossa on öljypohja. Tuosta kuuluisi lähteä öljytikun putki, jossa pitäisi olla öljytikku. Siinä ei oo semmoista enää. Tää oli moottori tehty kauan jälkeen Black Smokella huollettu. Sen jälkeen auto on mennyt PP-servisen hallille. josta käytiin sitten hakemassa se tänne. Silloin on laitettu auto käyntiin
ajettu se trailerille ja sammutettu. Ja sen jälkeen seuraavan kerran sillä on käynnistetty päivää ennen penkitystä. Se oli tuossa pihalla käynnissä ja mä kuuntelin, että nostajat kyllä naputtaa aika paljon. Öljynpainetta siellä oli jo, niin kun mä en kun tuntematon moottori ja näin, niin tiedä paljonko siellä kuuluisi, niin kuin yleensä olla. Mutta oli kumminkin öljynpainetta ja 50 verraten niin tyhjäkäynnillä ihan ok öljynpainet. Mutta siinä kuuntelin, että ne nostajat naputtaa aika paljon, mutta sitten kuulemma ne on ennestäänkin niin kuin siinä purnisboksissa. Että sitten kierroksilla vähän aikaa on kierroksia ja öljynpainetta, niin se lakkaa, kun ne saa öljyä. No joo, mentiin sinne penkkiin ja sitten Lassakin siinä penkitteli sitä ja ihmetteli, että tässä on vähän alhaista öljynpainetta tässä moottorissa. Ja niin. Sitten ennen kuin lähdettiin tuonne Nivalaan, niin mietin siinä ja ääneenkin varmaan sanoin jollekin, tai mietittiin varmaan porukallakin, että pitäisikö vaihtaa öljyt tuohon moottoriin, että kun ei tiedä paljon siellä on, joka ei voi tarkistaa. Tai sitten varmaan, että siellä on öljy. Sitten ajattelin, että no kai se tuon Nivalan reissu, että pakkohan sinne nyt on öljyä ollut laittaa. Että ei se ole vuotanut mihinkään ja huohtimestakaan ei ole pönttöön tullut öljyä, niin pakkohan siellä on sitä olla. No. Totuushan oli sitten se, että kun Nivalasta tultiin ja otettiin öljy valumaan, niin sieltä tuli joku 4-5 litraa öljyä ja kuulemma 9 litraa siellä pitäisi olla, niin semmonen tapaus tällä kertaa. Joo. Tuskin, tai no ei tietenkään kukaan tarkoituksella jättänyt sinne kaatamatta öljyä ja vähän omaakin tyhmyyttä, että ei tullut sitten kuunneltua omaa intuitiota ja vaihdettua sinne niitä öljyjä. Toki en tiedä, onko se penkiseen ottanut yhteensä sitten. Tämmöstä. Ei hajonnut niin sanotusti heikkouttaan ja eikä sen takia, että on dieselimoottori. Tuskin mä en 50 olisi 9000 kierrosta kauaa pyörinyt, jos sieltä puuttuisi puolet öljystä. Mut joo, siinä on nyt Black Smoken kanssa sovittu asioita ja siinä olisi osia tullut heiltä. Saadaan rakentaa uusi moottori. Mutta näin. Ei mitään. Ei syytetä ketään. Eikä ole mitään pahaa verta mihinkään suuntaan. Totta kai se siinä härsytti tilanteessa ja työtä joutuu nyt tekemään, mutta semmoista se on välillä. Mä rupean nyt purkaan tuon loppuun ja sitten pesemään noita osia ja sitten tekemään jotakin. Tuli nyt vähän pitkä räntti, mutta Onko suora? ei oo. Onko se nyt suora? Ei oo vielä. Tää simmata tätä ylöspäin, kun ei ota toisesta tästä. On se noin kiertolohkoiset. Noin. Vislalla. Näin, ihan kyllä riimataan. Raikkoja toimistossa. Tämä. Niin se ei ottanut. Tämä on kyllä eräskin jo 4 astetta valoa päällä. Ja silloin oli vielä intoa. Ei ollut mitään palaa yli. Se on nollassa. Se on nollassa. Se on nollassa. Niin, mä otin paperissa pois. Ei ottanut mitään. Mä nollasin se uudestaan tonne ja toin tonne, niin se on nollassa.
kuulemma kipiä, kun on täällä painetta aika paljon täällä sylinterissä. Ja sitten jos tää menee poikki tää akseli täältä sisältä, niin ottaa kuulemma kipiä, kun tää lentää tästä näistä ja katsoo mikä siellä ja silleen ottaa. Joo, meillä on muutama ventti. Tai itse asiassa kaikki, niin saa kattoo. Nyt. Onko rakoneeseen semmoista teräsharjaa tussua? Pitäisikö voit työtä koittaa puikolla kumminkin tuolla reikin käynniä? Millä? Jollakin rassilla tuossa on. No tuolla on. Aserassi. Semmonen tuolla on. Varmaan vähän jo kaikki ne venttiilit on niin. Kyllä se pari ainakin ihan hyvää. Se ei tietysti paljon lohduta, jos niitä täällä on 12. Niinkin 12 oli semmoista niinkö. Jokkikseen hyviä venttiilit. Sinnehän nuo hakataan vasarilla sorvissa suoraan. Kohta tehdään Terseliin samaa hommaa. Miten se oli, jos 100 paitaa menee ja paljonko piti kattonimiä mennä, niin tehdään Terselissä. 500 paitaa ja 100. Miten? 500 paitaa ja 100 kattonimia. Se on ihan kohtuullinen pyydys. On vähän huono. Sitä meillä on tästä uusi. Kyllä vaihe, jos mä vaan löydän. Viisi pakoa tarvitsisi. Ai vaan 5. Niin tarvitsee piilellä 7, niin se on tarvitse. Hanta. Tarvitsee, että mulla on hyviä sun motoritista. Kyllä varmaan vakioauto ihan keletään. Mitä ne on? Nämä on sitten imuventtiileitä. Aha, niin joo, totta. Tää oli viimeinen catchupis. Uskomaton vie. Tilanne oli semmonen, että 5-7 pakoa. Eli miksi niin monta, niin 5 oli koukussa ja sitten sillä oli 2 tarvikeventtiiliä, niin mielellään vaihtaisi ne alkuperäiseen. Sitten imu ja 2 kappaletta tarvii vaihtaa. Semmosta. Kun se lämmin. Voisitko vähän taanalla pyöräyttää? Varmaan joku sytytystuplan palanen mennyt täältä läpi. Otamme alipaine pumpun täältä ja kokeilemme, että pitääkö. Kyllä muuten pitää. No, rupes tänään vuota. Ei
Ei tarvi istukoita ruveta koneistaan, ne on joku koneistanut hyväksi joskus. Olipa löysä oloinen venttiili. Hyvin pitää. Kiitos. Mitä teet? Laitan helihoilin, elikkäs helikoilin. On vähän jos viitit sitä mikkiä. Oho. Eka sitten porataan vanha kierre pois. Mä nyt näytän tähän yhteen. Mä en viitin näyttää, että kuinka monta mä teen, kun tulee ihan pahaa mieli. Sitten pitää hakea itse työkalu. Tähän isompi kierre tänne oli. Työkalua tässä. Tän voi laittaa kyllä oikeastaan, mä voin näyttää ton toiseen vähän niinku yli. Meillä on tämmönen hieno työkalu, tällä on helppo asentaa nyt. Tällä ei vaan aina pääse asentamaan. Laitan se tuohon niin vähän nostaa tästä samalla, että se ei hyppää kierryttä tuolla helihoili. Se on siellä. Toki mä ruuan sen vielä syvemmälle ja mä laitan sen toisen perään, mutta siinä on nyt yksi. Kaikissa tämmöisissä helikoilisarjoissa on joukko vähän niinku tämän tyylinen tappi, millä se asennetaan, niin sitten silloin niin täältä vähän painaa sitä tonne ja sitten tällä vähän vedättää samalla kun kierretään. Lähtee sinne nätisti sitten, joo näin. Sitten vaan vähän vetää ylöspäin samalla kun kierretään, joo. Ei noin paljon. No. Monta vielä? Montako siinä on? Yhdeksän. Ei mennä Miihailinkaan holvista läpi, vaan ruvetaan Miihailinkaan kasaamaan moottoria. Jos kaikki koneistukset tehty ja mä rupian kasaan kantta ja Miklu rupiaa varmaan tuota alakertaa niputtaan tuossa, aloitti jo. Männären katto laittu mäntiin ja huonosin äsken veivit tuossa vielä valmiiksi ja menen kasaamaan kantta. Rupeais olemaan vähän niinku moottori kasan puolen päällä. Joo, tuo unohtu. En tiedä onko tää kovin tärkeä osa. Ei välttämättä. On ollut kyllä työmaa, tämä voin kertoa, voi hyvänen aika. Tämä viikko on mennyt niin, että työpäivä syömässä hallille, kotiin nukkumaan ja sama rumpa uudestaan. Ja 40 tuntia varmaan värkännyt itse tämän moottorin kanssa tällä viikolla niin ja ei ole valmis vielä ja sitten siinä on vielä muiden työtunnit jukkaannut ja Ville vähän värkkäsi noita alakerran juttuja tuossa työajallakin ja sitten Miklu on ollut kaverina, niin joo, se on periaatteessa, no melkein vois sanoa, että on tehty niin ihan täysin uusi moottori, sen verran on työtä tehty tuo. Siinä on nyt vaihtu kampiakseli, kiertokanget, kaikki männät, yksi männän tappi. Sitten mäntiin on pyöristetty lisää venttiilin koloa pakopuolelle. Sitten on paljon välystä otettu männistä vähän lohkoa, oikastu, hoonattu.
Kampura on kiilotettu, tasapainotettu ja tarkistettu. Kanteen vaihdettiin puolet venttiileistä, tehtiin kovat nostajat. Nokkalinja korjattiin, oikastiin. Valikoilia on laitettu aika monta. Niin sitten tuo öljypumppu vielä, niin tää oli pitempi tää meidän uusi pumppu. Niin joutuu muokata vielä tuota imuputkea, niin sen takia se ei ole paikalla. Me laitettiin eilen tuo öljypohja tuohon, me liimattiin tuo korsetti tonne, että saa vetää nuo runkopultit momenttiin ja näin. Niin. Mut joo, olikohan siinä vielä jotain, mitä mä unohdin, en tiedä. Niin, veiveistäkin sai hohnata ala- ja yläpesät ja sitten se yhden männän tapin piti vähän keventää. Siinä oli pienempi sisäreikä kuin muissa ja sitten kun muihin oli tehty vähän lisää viistettä, niin piti sorvailla ja painottaa sitä ja männärenkaan päävälykset hionnut ja semmoset kaikki. Ihan priima tosta nyt ei tullut, kun sylinterit oli jo sen verran huonot, että jos siitä priima haluaisin sitten porata ja ylikomännät. Ei nyt siihen lähetty. Niin otan nyt mä teen tommosen varmistuksen vielä tuohon imunokkapyörään. Joo, mutta se rupeaa nyt olemaan vähän niinku, nyt tulee öljypumppu laittaa sinne ja sitten venttiilikoppa ja apulaitte paikalle, suuttimet. Rupeaisi olemaan 80 tuntia myöhemmin niin valmiina nostettavaksi. Vai onko se vieläkään valmis, en minä tiedä. Mutta on muuten hienon värinen venttiili, kun pääsee muutama hyvää tässä nyt olla. On siihen ainakin paljon tehty, mutta sen näkee, että onko se seuraava veto ja porsii seuraava osa vai moottori uudestaan. H-hetki lähestyy. Öljynpaineet on startattu jo ja loput osat siihen paikalle, niin saa viedä pihalle sinne, ei tarvitse kuolla kärryyn. Sitten käyntiin. Aiotko sä saa sen käyntiin? Joo. Hurja. Täytyy ottaa pelti auki ja vähän Liian kylmä ei käynnistä. Vaihepa siihen paneeliin se toinen näyttö. Nolla RPM. Siellä on anturi irti tai se on rikki. Käy nyt. Tulee siis RPM-tietoa näytölle, eli se ei saa kierrostietoa. Olisiko kampuraa sen anturi ottanut kipiää pesukoneessa vai mikä juttu? Kokeillaan toiselle, koska se sitten lähtisi sulilla. Häh? Lasse sanoi, että pitäis. Ei näy RPM-tietoa vieläkään. Galaxy pelastaa. Galaxy räjähtää myös kohta, kun laitetaan apuvirtaa ja koitetaan. Oli niin tyhjä tuo akkukin, ettei tuo jännitä oikein noussut, niin jos ei sen takia sitten käynyt. Joko oli sitten se lähti käyntiin. Oli asentajan virhe, kun oli noista johtosarjan niistä liittimien lähtenyt ne tekstit pois, niin oli kampiakseli asentoanturi ja sitten joku railipaineanturi johon väärinpäin vai mitkähän siellä nyt oli. Kumminkin näkövaihto niin lähti. Jo ihmeteltiin, kun ei tullut RPM-tietoa ollenkaan, kun starttasi, niin mutta käy. Ja öljynpainettakin on 4 kiloa. Aivan paniikissa. Mikä täällä kitise? Niin, elikkäs käyntiinhän se lähti peleillä loppuviimein. Elikkäs tuo anturi tuossa, railipaineanturi kai tuo on vai mikäli, niin sen liitin ja kampiakselin asentoanturin liitin oli väärinpäin.
se ristissä. Niin se on ollut joskus merkintä, jossa on lukenut mihin ne menee, mutta ne oli kaikki kulunut pois, niin eipä tiennyt. Ja ne oli samaan pituisia about ja samasta haarasta lähti ne. Niin. Mut joo, nyt ne on oikein siellä ja se lähti käyntiin, jee, ja öljynpaineet oli hyvät, vaikka meillä on nyt tommonen 10-30 halppis sisäänajoöljy siellä. Ja ei vuotanut ainakaan kauheita määriä mitään nesteitä äkkiseltään. Ja meillähän oli suunnitelmissa tosiaan, että lähdetään Lapualle huomenna töistä heti suoraan ottaa pikkunopeat testit, että näkee pitääkö korjata vielä jotakin, että pääsisi viikonloppuna ajaa sitten enempi. Mutta korjattavaa löytyi jo nyt. Noita muutettiin, kun tuonne tuli se makkiventtiili, niin sitten sille tarvi saada lähtöä tuolta PMUsta virranhallintayksiköltä, joo. Niin sitten joutui vesipumpulle vaihtamaan, kun siellä on vähän vähisen nuo lähöt, niin vesipumpulle vaihtamaan toisenlaisen lähön, niin se on vain 15 ampeerin lähtö, niin se ei riitä tuohon vesipumpulle. Se lähtee sekunniksi päälle ja sitten sammuu. Niin se pitää korjata huomenna. Varmaan laitetaan sinne joku relee vaan tonne ja ohjataan PMUlla sitä releettä sitten, että päästään nyt ajamaan. Joku Veho Suomi tai Mercedes-Benz Global voisi sponssata meille pari M139 moottoria, niin laitetaan tuohon semmonen ja sitten Finger Motorsi voisi tehdä meille sähköt ja laittaa Fressarin paukkuun, niin olisi muuten pitelemätön peli sitten. 1000 kiloa ja 600 heppaa ja 700 newtonia vääntöä, niin kyllä velkaisi jo sillä. Ois kova. Olisi mielenkiintoinen kokeilla semmoista moottoria, että minkälainen potentiaali semmoista on. Ei taida kellään olla missään oikein kilpakäytössä semmoista vielä. Mutta on ainakin hienovärinen venttiilinkoppa nyt, että saatiin se vaihdettua 2 viikkoa piti töitä tehdä, mutta se on nyt siellä. Huomenta päivää täältä Lapuan moottoriurheilukeskuksesta. Nythän on sunnuntai ja päästiin vihdoin ja viimein testaamaan taas. Sähköt on vesipumpulle tehty uusiksi. No, auto on myös teivattu. Mä en tiedä paljastaakaan vielä täysin autoa. Se kyllä näkyy varmaan näissä videoissa, mutta puuttuu vielä pari logoa. Keli on aivan järkyttävän kylmänä, tuulee. Pääsee lämmittelemään autoa ja hiihtiäkin paleilee. Kokeilee, että mikä antautuu seuraavaksi. Tässä on vähän semmonen, tiettäkö, tilanne on meillä nyt tämän autonkaan niin semmonen, että jos sä oot kaverin tai puolison kanssa, sä rupeat kahtoo jotain Netflix-sarjaa, sitten sulle selviää, että sun puoliso tai kaveri on kahtonut sitä ilman sua, niin meillä on vähän niin semmonen samanlainen, että ei oo luottamusta oikein, että pitää nyt ansaita uudestaan. Olikohan se siinä taas? Lähdetään kotiin. Menee enempi, yli. Niin meinaa, että jos sen 20 laittaa, niin sitten tää korkki tuntuu, että sitä ei oikein pidä. Joo, ei sinne.
some fluid leaking maybe. Tuli vähän tuulilla siitä ja jotain. Ihan kiva auto ajaa. Mä oon nopeampi kuin tuo Anttilakin, ei se oikein mennä edes päälle. Vaikka mä yritin nyt ajaa sen kanssa, niin ei se oikein kertaakaan ruvennut välttämään. Kukaan se vielä kääntyä. Eikö se ole toinen korva? Oliko se siinä paikalla? Mä en muista oliko se paikallaan, pitää kysyä Antilta, jos se Joo, tämä on se matala ulos. Se on kyllä kiristetty. Siinähän on tommonen saatana 80 milliä paksu tiivistä. Niin on, siihen saa bändinkin. Evo 4. Ihmettä ei oo 2 M16 pultilla kiinni öljyä. Joo. Jos on verta näin kieliin, niin on mutta pikkusen enemmän bändinkiä siinä. Ne vähän jessaa. Nehän oli just vähän. Sitten, ai niin, pitää päästä kaikki väkettelään. Aloitatko se laulupaikka? Onko se täysin suoraan aukittu? Kyllä. Onko siellä joku möykky? Mä uskon, tuo voisi käyttää auki, jos ei siinä ole liimaa. Ei se ole ainakaan laitettu liimaa, mutta sitä ei vielä tehdä. Liikattaa. Niin tehdään. Näin liikattaa liikuttaa. Eikä siitä tuntuu, että saako ihan auto puristumista. Ai meistä täältäkö? Ei, että onko siellä ollut aikaisemmin? Se on viimeksi paikalla. Ottaa se kanava pois. No me sitä mä ajattelin. Joo, Kokeillaan. Joo. Niin vai leikataanko tuo kalavu vai? Onko reikä? Onko tuolla pohjassa minkäänlaista muuta kuin tuo kalavu? Niin tiivistystä. Tuosta pitäisi tehdä ainakin tiivistä. Leikata mäkkiä. Niin joo, vai jättäisiin jousen pois. Entäkö se ulos? Siis dieselin vuotaa, ruotin vuotaa, miellä vuotaa. Tämä kannevälistä. Löytyi vika. Okei. Tiiviste. Eikö se tiivistä ihan tuo ulkoreunalla? Vaikka se on kumminkin semmoista hyvää aluetta, niin on sitten ihan pohjaa. varaa niin asukkaan. Niin. Ei nyt tästä pitää ottaa ihan video. Tämän Red Bullin tarjosi Jasupasu MK2. Mikähän se istu? Jasu. Kiitos Jasu. Mä veikkaan, että tää maistuu 3 kertaa paremmin kuin normaalisti. 3 paria nyt ajettu uusia ja sitten ne puoliksi ajetut, mitkä ajettiin siinä alussa. Ja no huohottimenkaan jotain probleemaa, vähän sylkeä öljyä ja sitten se on sammunut mulla muutaman kerran tuo auto. Se on vähän kysymysmerkki, että mistä se johtuu. Ja Antillakin mietityttää edelleen, että toimiiko se niinku kuuluu vai mitä itse. Mä yritin oikein niinku ajaakin sillä, että pitkään käkkärillä, että se lähtisi rytkyttää, mutta kun tuntuu, että saa olla kyllä puoli tuntia pois kaasulta, että se rupeaa tekemään mitään. Ja sitten kumminkin heti tuossa lopussa, kun sä niinku, varmaan niinku iso lahtopaineilla, kun sä nostat kaasun, niin sit se rupeaa kärtää heti. Et en mä tiedä, onko se niin kevyellä kuormalla tuolla tai jotakin, en tiedä. Joo. Tuntuu ihan hyvältä ajaa tuo auto, se on rauhallisempi kyllä kuin mun BMW ja se on kumminkin aika tarkka ajaa ja löytyy radan reunat. Ohjaus on vähän jäykempi kuin Bemarissa ja siinä on kyllä enemmän niinku self-steeriä. Se on toisaalta hyvä, mutta se vähän hakkaa käsille, niin se pitäisi saada, kun silloin se vetää myös jäykäksi, se pitäisi saada loppuun. Sitten me kokeiltiin äsken lyödä jo tosi alhaista rengaspainetta, että näkee vähän mitä tuo alusta rupeaa tekemään, niin se meni kyllä tosi vaikeaksi ajaa sillä. Mutta joo, ei siinä. Ihan positiiviset fiilikset nyt tällä hetkellä. Niin vähän rupeaa luottamusta tulee tuohon vehkeeseen taas. Ja tuntuu, että tuo pelaa kyllä hienosti tuo moottoria, aluetta ja vääntöä tuntuu riittävän. Ja
Maksajan tää tuo näyttely. On muuten virrat, niin se ei näkyy semmoset rajat, jos se kerran räppäs vielä sen näytön päässä. Just, ei se pala. Häh? Ei se pala. Lähtee itsestään vaan, kun otetaan. Niin tosi hankala ainakin tilanne. Äkkiä käsiä luusta ei vaan vielä. Jos sä yrität tällä nätissä ajaa. Testit on ajettu ja testit oli onnistuneet. Kuljettaja oli puolikuntoinen, eli mä kuulen vaan oikealla korvalla, mutta se ei näköjään haitannut mitään tällä kertaa. Ei välttämättä kaikki aistikkaan toimikaan, tasapainoaistia nuo, mutta ei sillä sen niin väliä. Ajetaan sitten kisoissa täydellä kunnolla, mutta auto jäi eheäksi, moottori ainakin nyt vielä toistaiseksi joo, en tiedä, kyllä saa nähdä, ottaa kotona öljysuodattimia. No ei, kyllä se mä uskon, että se jäi eheäksi. Ainakin lopetettiin ihan vaan ajaminen, kun aika loppu kesken, mutta jäi ihan tosi positiivinen fiilis kyllä. Auto on ihan hyvä ajettavaa ja moottorissa on luonnetta. Varmaan sanoinkin tuossa yhden semmoisen setup-jutun mä keksin, sieltä voisi muuttaa. Sitten vähän ohjaukseen, kun se hakkaa tosiaan käsille, niin kuin sanoinkin, niin tommosia pikkujuttuja ja sitten Antillakin pitää vähän koittaa kysellä tuolta tietävämmiltä, että mikäs sen juttu on, koska mun mielestä se ei toimi. Ja sitten se sammuilee tuo auto. Taisi olla muuten GoPro päällä tuossa lopussa. Se sammui, mä ajoin niin jäähytysvetoa tai jäähyttelykierrosta tossa, niin se sammui 2 kertaa sen yhden kierroksen aikana. Nyt tuolla joku lähtee tuuli mukaan, niin ihan eriintyy keskitys. Mutta niin se on vähän tympiä, että lähdet johonkin Lahden paraatiin, niin auto sammuu. Tai sen lähtee niin itsestään vetämään, vaikka Antillakin ei ole päällä yhtäkkiä vaan, ja sitten se sammuu sen jälkeen. Niin se on vähän tympiä, kun se lähtee ja hyökkää yhtäkkiä kuin Teslan perään ja sitten sammuu. Niin. Ja sitten rätisee ja paukkuu, niin vähän tympiä lähti johonkin Lahden paraatiin, mutta se nyt on pikkumurha. Kyllä tästä hyvää voi tulla vielä. Saadaan tekniikka pelaamaan koko kauden läpi kunnolla. Ja joo, pakoputki pitää tehdä uusi, se hakkaa maahan ja on vähän paska muutenkin, mutta pikkujuttu. Hyvillä mielin nyt jatkoon ja Chicagoa kohti. Varmaan tullaan vielä vappuna ajeille, jos saataisiin vähän pari ajokaveriakin, niin pääsis kokeilemaan sitäkin. Juu. Tees pikkupalakin on tosta pari viikon aika kovasta rupeamasta ton moottorin kanssa ja haluan nyt tässä kiittää erityisen paljon Salmelan Mikaelia ja Kantin Topiasta, eli mun veliä ja tää siinä nyt on ollut kaverina Matiasta sun muuta, niin kiitos kaikille.